Hyvä tapahtuma on semmoinen, että tota, öö, yleisössä oleva tyyppi ei edes tajua olleensa hyvässä tapahtumassa. Siis sen, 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 sen ei miettiä, kun siihen ei tule semmoinen fiilis, että joku meni vikaan tai piti jännittää jonkun puolesta, vaan kaikki vaan toimii. Silloin se on hyvä tapahtuma. Plus se, että siinä on jotain sellaista ekstraa, mistä voi kertoa kotona. Siis sen takiahan just öö, Firmat ottaa jonkun Mikko Leppilammon tai Heikki Paasosen tai Arman Alitsaadin jonnekin tilaisuuteen, että sitten naiset voi kertoa kotona, että siellä oli se arman telkkarista. Siellä tulee semmoinen fiilis, että se arvostaa mua se, se joka on järjestänyt sen jutun. Ja mun mielestä aina kannattaa tehdä niin kuin täysillä. Se on vähän sama kuin että jos, jos vie niin kuin naisen Linerille, niin pitää viedä sellaiseen paikkaan, missä on valmis maksamaan ihan mitä tahansa se ottaa. Että ei niin kuin vie kalliseen paikkaan, mutta sitten on vähän silleen, että mut älä tilaa tuota, että se ei nyt tilaa tuota sampania. Eli kun jos, jos, jossain on vaikka niin kuin alkoholitarjoulu, niin sitten sieltä todellakin pitää olla alkoholitarjoulu niin kuin kunnolla. Jos siellä on ruokatarjoilu, se pitää olla sitä kunnolla, mutta ei mitään niin kuin puolittaista, koska sitten siitä jää vaan paha mieli. Että niin kuin, jos laskee budjetin katon, niin tekee niin kuin parasta, mitä sillä saa. Että jos ei ole varaa viedä niin hienoa ravintolaan ja syömään jotain, niin sitten vie sen rossoon, mutta tarjoaa niinku siellä parasta, Mitä sieltä saa.